Ja tervetuloa takaisin mainoskatkolta. Ja Pertti, se jäi sun vuoroon. Joo, eli tässä olisi tämä sana ja vihje kuuluu. Sillä on 115 ravintolaa ja yhteensä 280 toimipaikkaa, muun muassa Prismoja, S-Marketteja, Alepoita ja Sokoksia. Ja se on yksi pääkaupunkiseudun suurimmista työnantajista ja sen 500,000 asiakasomistajalle maksetaan yli 40 miljoonaa euroa bonusta vuodessa. Okei, Juhani. No mä sanoisin Hok-Elanto. Jukka. Hok-Elanto. Elisabeth. Voi hurja, det är ju Hok-Elanto. Erkki. Hok-Elanto. Tiedätkö, Pertti, miten kävi? No, Kaikki ties. tiedätkö mä arvasin, että tämä on liian helppo. Joo, se oli erittäin hyvä tendenssi. Men bra fråga. Hok-Elanto tiedetään myös Pariisissa. Etukortti. Suomalainen yritys, jonka sinä omistat. Hok-Elanto.